Keskustelijat ovat nuoria, mutta puheenjohtaja on aavistuksen iäkkäämpi ja eduskuntavaalit ovat todellakin 2 kuukauden kuluttua ja tämä on nuorten ehdokkaiden, keskisuomalaisten ehdokkaiden tuntuman hakua politiikkaan tämän yleisön ja tapahtuman yhteydessä ja minua on hiukan briefattu kysymyksissä, mutta etenen soveltaen ja kun kyseessä ovat nuoret, niin kaikki eivät ole kaikille tuttuja, joten lähdemme aivan perusasioista ja tästä lähimmästä kauimpaan etenemme ja